Tervetuloa uuden videon pari, Soratin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F122 My Team Karademode Unkarin pettymyksen jälkeen. Pettymyksenä siis spoilerina nyt tähän heti alkuun kerron oli se, että meillä moottori posahti kesken kisan. Olihan ne aikajotkin aika heikot meiltä, mutta moottori posahti kesken kisan, niin toivottavasti täällä Belgiassa, mikä nyt on meillä Spa-Francorchamps rata seuraavana, niin toivottavasti voidaan puhua paremmasta kisasta, mutta eipä tässä oikeastaan muuta, että season break on tässä välissä, ja meillä nyt ei meillä on resurssipointseja, mutta onko meillä mitään, mitä me oikeastaan pystytään päivittämään tällä hetkellä sille, mikä olisi niin kuin järkevä reduction update, tulisi Italian jälkeen. Mä viime jaksossa sanoin jo, että me voitaisiin vähän niin kuin ruveta säästelemään, mutta otetaan tää. Tää on aika iso päivitys. Kattokaa, 42 päivää menee. Kolmen kisan jälkeen vasta saatais tää, niin tuo olisi todella tärkeä saada. Noustais aika hyvin. Mut siis on breikki. Mennään eteenpäin kalenterissa. Siitä vähän lisää activities-hommia. Mä mietin, että meillä ei riitä kyllä vielä rahat mihinkään näihin, niin näihin ei sitten kosketa. Tuleeko tää... Me ei saada vielä mitään päivityksiä tähän viikonloppuun. Se on surullista. Niinku... Me tarvittais päivityksiä tähän autoon, koska muut saa sitä koko ajan. Mutta me ei saada. Niin se on vähän huono. Meillä on 3 miljoonaa tälläkin hetkellä, joten... Otetaan resource points, tommonen... Resource point generation, niin saa vähän enemmän resource pointsia viikossa, joten... Saadaan vähän lisää päivityksiä tänne ja... Otetaan tätä sitä vapaaharjoituksia mukaan. No niin, näin 3 tunnin jälkeen ollaan vihdoinkin päästy vapaaharjoituksiin. Tuli vieraat käymään, sitten käytiin vielä saunassakin tässä välissä, niin... Nyt päästään sitten niihin vapaisiin harjoituksiin. Messageissa on vaan sitä, että... Kuiva viikonloppu, ei tuu näkymään sadetta, joten päästään ajamaan spaassa todella kivasti. Aha, ajattelin lähteä käymään setuppia. Mitäs meillä on? MGUH. Me unohdettiin vaihtaa meidän se kulunut osa. No, mennäänpä takas varikolle. Käydään laittamassa meille itseasiassa... No en tiedä tarviiko uutta energistoriaa vielä laittaa, mutta varikolle kuitenkin, koska tolla me ei kyllä mitään tehdä. Tuolla me ei mitään saada aikaa. Ei mitään muistikuvaa, miten me viime kaudella pärjättiin täällä spaassa. Ei niinku, ei yhtään muistikuvaa. No. Turha ajatella menneisyyttä. Nyt ollaan uudessa kaudessa ja katsotaan miten pärjätään täällä sitten. Eka mutka tosi pitkäksi. Menettää siitä aikaa, onneksi nyt on suora. Missä voidaan kerätä sitä aikaa lisää. Ihan flat outtina. Ei tarvinnut yhtään nostaa. Rajojen sisällä. Antaa meille paljon aikaa. Noni. Okei, meillä on 2 rengasta täällä. Kaksi softia. Niin meillä on 2 eri Belgia setuppia täällä. Niin kokeillaan ensimmäisenä tätä meidän Belgium test setuppia. Et pistetään bensat niin alle kuin voijaan. Ei niin alle, koska... Täällä se muuten ei riitä yhtä kierrostakaan. Ja katsotaan, mikä on meidän nopein, kummalla kierroksella me saadaan nopeampi kierros. Koska nyt testataan vähän, että kun me tuossa harjoituksen aikana, niin meillä todella paljon lipes mutkissa nuo renkaat. Niin katsotaan nyt, kummalla me saadaan parempi aika. No, mutta just tietysti, me ei ole käytetty yhtä ERS. No tehdään silleen, että tämä testi on silleen, että kummallakaan kierroksella ei käytetä ERS, niin päästään näkemään siitä vähän vauhtia. Sekin kyllä auttaa meitä näkemään tämän vauhtieron. Kyllä tässä näkee, että kyllä tämä missä on enemmän downforcea setuppi, niin näyttää toimivan paremmin. Me ollaan 2 sekuntia nopeampia, mutta kyllä me voidaan vielä lähteä testaamaan sitä toista. Ihan niin kuin huvin vuoksi. Saadaan vähän kierrosaikaa täällä. Et suorilla me jäähän kyllä joo, mutta... Ehkä se on tuo kakkosektori nyt se vähän tärkeämpi homma tässä vaiheessa. Parannetaan 7 minuuttia. Se on iso parannus. Anteeksi, 7 sekuntia. Elikkä äsken meillä oli testisetuppi. Nyt mennään sitten tällä meidän niin sanotulla virallisella setupilla. Niin katsotaan nyt vähän, että kumpi on parempi. Bensat. Tohon. Uudet renkaat. Ei täällä oikeasti 7 kierrosta kestää 1 rengas. Se on tosi vähän. No, käydään katsoa, mihin tällä riittää.
piti vähän liftata, mutta se silti nostaa meidän aikaa. 340, melkein 350. Mut sit mutkat. Se oli muuten nopein sektori. Ykkössektori tässä vaiheessa. Se on jo iso juttu. Me saatiin 20 nopeampi aika. Anteeksi, 200 nopeampi aika. Wow. Ne on kyllä tasaiset kierrokset ollut. Tuo meni kyllä kuitenkin paljon paremmin, mitä se meidän qualifying pace kierros meni, niin on muuten tosi haastava. Jos tai striimi, mä kysyisin teiltä, että kumpaa mä lähden ottaa. Otetaanko enemmän downforcet, eli ollaan mutkissa parempia, vai että ollaan suoralla? No niin, vapaa-harjoitukset on hajettu. Saatiin noin 700 pistettä ehkä, 600. Meillä on 1400 pistettä ja me pitäisi vähän miettiä. Huomasin muuten, että me ollaan suorilla jäät pahasti muista jälkeen. Tää on semmonen juttu, mitä me ei kyllä... Meillä on kyllä paljon näitä päivitettävääkin asioita täällä, että sen kannalta joo. On vielä niinku paljon. Täällä esimerkiksi on paljon niinku ERS-päivityksiäkin tekemättä. No, tarvittaisi spec 2 ja spec 3 autoa, mutta kyllä se vähän näyttää siltä, että ehkä meidän nyt kannattaa laittaa tännekin vähän päivityksiä tulemaan. Että saataisiin pikkusen kiinni noita muita. Me ollaan nimittäin tää jätetty ihan kokonaan taakse. Williamsit kovat päivitykset. Ja vitsi, toi top 4 on kaikki tosi lähellä. Tää on siistin näköistä. Tää on tosi siistin näköistä. Mut vielä uudet osat autoon. Otetaan uusi ICE. Se näyttää jo 70%, niin se on aika paha. 30%, 6%, 58%. Otetaan uusi energistoreakin, niin koska saadaan meidän ERS sitten täyteen kilpailuun. 20, 40 ja 59. Kyllä mä uskon, että näillä riittää sitten ainakin tää viikonloppu. Mut siitä lähtee meidän ensimmäinen kierros. Katsotaan, mihin se riittää. Halutaan hyvä kierros totta kai, mutta pitää olla tosi varovainen nyt tämän kaasun kanssa, koska pitoa on vähän. Kaikki on suunnattu tähän suoraan nopeuteen. Vähän piti nostaa. Pysytty onneksi linjojen sisällä. Se on niinku se tärkein homma. Mennäänkö 350? Menne. Huhhuh. Mikä nopeus. 41,5 Leclerc. Tuo on muuten kova kierros. Tuo on muuten ihan sikakova kierros. Mutta mekin saadaan meidän ensimmäinen kierros purkkiin tässä ihan juuri. Päästään vähän näkemään, että mikä se aika tulee olemaan. Onko tää meidän setuppi hyvä tänne? Vähän on alussa ongelmia pidon kanssa, mutta 50 jäähän Porscheista. Oi voi. Kyllä saadaan vähän aikaa. Nyt se kyllä katoaa sen siiven takia, mutta se on toi kakkossektori, missä me se suurin aika menetetään. Nyt vielä vikat mutkat. Apex. Ja vähän kantarin päältä ja uusi Apex. Sitten tulee vielä parikymppää lisää. Päästään jopa Porscheen, ei kun Piastrin edelle. Nyt oli hyvä kierros. Nyt oli kilpailukykyinen kierros. Underbody damage 7 minuuttia. Ei. Tuo on muuten huono, tuo on paha. Meidän pitää lähteä testaamaan ilman ton underbody damage. Nostetaan vielä 12, kokeillaan tässä vielä viimeisen kerran. Meidän aika verrattavissa muihin. Ei ole muuten paljon eroa Albonin. Tuo on ihan otettavissa. Se on tuo kakkosektori, missä noin 30 tulee, niin pitää olla tosi tarkka sen kanssa. Me ollaan 40 Oscar Piastri nopeampi. Noniin, lähdetään vikalle kierrokselle. Ei, mä painan repari. Ei lähetäkään vikalle kierrokselle. Saakeli. Mut hei, päästikö Q2? Sehän voi olla vielä mahdollista. Ellei sitten tehty kovia parannuksia siellä. Ricardo nopein. Vitsi on muuten kovia aikaa. 40,4. Huhhuh. Albon pääsee jatkoon. Parantaa siellä. Me tiputaan. Me ollaan 3 sekuntia kärjestä. Albon vetänyt 1,5 sekuntia nopeamman ajan kuin me. Russell ei ole kaukana, että se tippuisi. No, ollaan 40.
Piastria nopeampia. Katsotaan, miten kilpailussa tullaan pärjäämään. Nyt meillä on kuitenkin suoranopeutta pitäisi löytyä, mutta onko AIlla vielä parempi suoranopeus? En tiedä. Kohta se nähdään. We're in Belgium once again for today's round of the Formula One World Championship. It's a race that the great Ayrton Senna won 6 times, and in 2019, Charles Leclerc became the first driver to take their maiden win here since Michael Schumacher back in 1992. Spa-Francorchamps today, a circuit that spans 4.35 miles. There are tons of elevation changes along the way too. 19 corners making up this circuit, with 9 of those to the right and the remaining 10 to the left. This track's a great one for fans of pure speed, and the average lap speed comes close to a whopping 145 miles per hour. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Lando Norris will lead us away from pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Russell, and Sir Lewis Hamilton. And Sainz, Mick Schumacher, Ocon, Bottas, and Kevin Magnussen, Gasly, Tsunoda, Charles Leclerc, and Albon, Stroll, Theo Pourchaire, Sebastian Vettel, and the Flying Finn, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Joe. They'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today? Okei, kyllä me 2 sijaa ollaan noustu muiden rangaistusten takia. Hyvä juttu. Ja meidän kisastrategia näyttää tältä. Et eipä mitään ihmeellistä, että otetaan hyvä lähtö ja katsotaan miten pärjätään sitä muita vastaan nyt kun meillä tää setup on suorille tarkoitettu. No niin. Kokeillaan tällä kertaa ottaa vähän kulmaa tohon Vetteliin vastaan, niin voidaan lähteä vähän yrittää haastaa Vetteliä sitten tässä. Noni. Tähän tämän suoraan tuohon keskelle, niin se voisi ehkä auttaa meitä pikkusen. Ehkä vähän, en tiedä. Toivottavasti. Mutta lähtövalot on päällä. Ei tehdä samaa mitä Maldonado 2012. No, keskivertostartti. Piastri saa pikkusen paremman kuin me, mutta noustaa kuitenkin sijoituksia. Piastrikin nousee sinne Vettelin vierelle. Hyvä lähtö molemmilta. Tai siis Piastrilta parempi kyllä, mutta kyllä me ollaan mukana kuitenkin tässä. Nyt on tankki täynnä, niin katsotaan miten sekin myös vaikuttaa, että nyt välttämättä niin paljon ollaan jäljessä muita, mutta siellä vedetään rinta rinnan. Kyllä me Piastrin rinnalle päästään. Joku jarruttelee täällä tosi paljon nyt. Ulkokautta Piastri ohi. Vielä Piastri pysyttelee. Wow. No, me tiputtiin siitä sitten muutkin sijat tässä kokonaan. Nyt ei kun vaan haastamaan ne sitten takas. Ensimmäisenä Nicolas Latifi. Ja katsotaan miten paljon tämä meidän latautuu tämä meidän ERS. Okei, ihan hyvin. Kyllä siellä toinen Alppinen on varikolla. Ocon. Okei, tää on hyvä. Alppinen ei nimittäin saa saada pisteitä, koska meidän pitää päästä Alppinin eteen pisteissä. Kyllä me nyt päästään Chutakin haastamaan. Chu tekee lukkojarrutuksen. Siitä heti 2 kuljettajan ohi. Seuraavana sitten Fernando Alonso. Nyt lähtee Alonso haastaa Strollia. Ottaisiko vähän jopa yhteen? Meillä menee nyt tää mutka vähän liian pitkäksi. Niin sanottu ulkolinja tohon. Edelleen ne menee rintarinnan. Tää nyt antaa meille mahdollisuuksia. Nyt lähtee kyllä Chukin tuohon meidän viereen. Et sä lähde siihen väliin. Tossa sä et lähde ohittamaan. Varsinkaan noin. Stroll tekee jarrutusvirheen. Oh, vitsi. Tää setuppi. Tää on hyvä. Tää on nopea, mutta tää on mutkissa vähän ikävä. Nyt pitäisi päästä siihen sekunnin päähän. Alonsokin saa edellä olevasta DRS, joten se ei auta kyllä meitä yhtään, mutta täällä kyllä porukka ajaa aika hitaasti täällä. Täällä on pikkuinen jono tässä meidän eessä nytten.
ollaan saatu Alonso pikkusen kiinni. Oh. Vähän piti höllätä kaasua, mutta se ei haittaa. Nyt meidän suorana vauhti jopa näyttää hyvältä. Lähettää haastamaan Alonsoa. Piastri lähtee haastamaan Purseria. Taitaa onnistua. Hyvä. Hyvä nousua molemmilta meiltä. Keltainen lippu. Botta sainut hiekalle. Nousi siinä sitten yksi sijoitus lisää. Nyt näyttää ehkä jopa siltä, että me voidaan ajaa jopa kilpaa näitä vastaan. Yes. Kattokaa tää vauhtiero. Meidän pitää kyllä... Tossa mutkassa tuli pahimpaan paikkaan tuo. Ei vitsi. Siellä Albon joutuu menemään varikolle. Okei, siellä on jotain mennyt rikki. No, hyvä vaan. Nostan taas yksi sijoitus siitä ja... Ei ainakaan Albon saa pisteitä sen kautta. Te näitte Unkari ja Ranskan. Siellä me ei oikeastaan voitu taistella ketään vastaan. Nyt ollaan Belgiassa ja täällä voidaan sitten. Keltainen lippu. Alonso teki pienen ajovirheen. Tää on vaan hyvä meille. Tää on vaan hyvä meille, että Alppinelle nyt tapahtuu noita virheitä. Nyt hyvä kiihdytys tästä. Chu jää pikkusen meistä. Me ollaan todella lähellä Purseria, mutta me ei kyllä voi vielä lähteä haastamaan tähän mutkaan. Nyt hyvä ulostulo tästä ja Eurusin lopussa Kemmelin suoran päässä voi olla mahdollinen. Voi olla mahdollinen ohitusyritys. Pitää vaan saada tää onnistumaan loistavasti. Vähän mennään yli rajojen, mutta ei haittaa. DRS. Meidän suoravauhti on tällä hetkellä todella hyvä. Niin kuin upeeta. 350. Purser lähtee haastamaan. Ottaa puolustuslinja. Me mennään pikkusen pitkälle, mutta Purser epäonnistui siinä. Mennään ehkä liikaa kantaritten päältä. Vielä ollaan rinnalla. Ulkokautta. Oh. Otetaanpa renkkaasi yhteen, mutta ton ei pitäisi antaa damakkeen kummallekaan. Collision with Purser tulee varoitusta, mutta... Mitä taistelua tällä hetkellä Purseri vastaan? Voidaan varmuudeksi kysyä. Joo, ei tullut damakea. Se oli kato rengas rengasta vasten osunut. Ne kyllä ajaa todella hitaasti tällä hetkellä. Oi, nyt oli meidän jarrutus tosi pitkäksi. Oh. Saahan sen tämän kuitenkin vielä haltuun ja pysytään June edellä. Entäks Stroll edellä? Stroll on ohittanut June. Kierros 6. Alkaa. Nyt lähtee Piastri, mutta ohittaa Vetteliä. Onnistuuko Piastri siinä? En tiedä. Me ollaan R&Dissä aika kaukana, mutta silti meillä on tosi kilpailukykyinen auto. Edelleen ei olla vaihdettu settingejä, että AI on 90. Että tosi jännä. Jos taisi joka kilpailussa näin, niin kyllä toi AI voitaisiin nostaa, mutta tää ei oo. Tää ehkä vaan Belgia vaan ton meidän setupin ja sitä, että muutenkin mä tykkään Belgian radasta. Tää on niinku... On paljon kokemusta tästä radasta. Nyt lähtee Purser haastaa Piastria. Vettel ohitti jälleen kerran hänet. Taitaa Purser tällä kertaa päästä ohi. Ulkokautta tähän mutkaan. Menee vähän ja pitkäksi. Saadaan vielä tähän lisää, mutta nyt meillä on kyllä huono tää... Yllättävän hyvä... Yllättävää pito sittenkin saatiin tuohon, että päästiin Magnussenin eteen, mutta nyt me ollaan todella kaukana Piastria. Meillä on hitain auto, mutta kun me katsottiin jo sitä R&D-listaa, niin kaikki on muutenkin todella lähellä verrattuna viime vuoteen. Sitten toinen, niin onhan tämä realistisesti, että välillä me ollaan paremmin, koska välillä joidenkin auto sopii paremmin toisten radalle kuin toiset. Et monesti se ollaan nähty, vaikka Imolassa McLareni veti podiumille. Ja muuten, hyvä jos se pääsee edes pisteelle. Niin... Tässäkin voi nyt ajatella sitä, että välillä meillä voi olla tämmöset, että Belgian rata, se sopii meidän autolle tällä hetkellä, wow. Nyt on Latifi jäänyt meistä vähän. Niillä on kyllä iso väli Alonsonkin kanssa, että onkohan sillä tullut osumaan sitten vai mitä. Paitsi katsotaan nyt, meneekö Piastri eka varikolle vai tullaanko me. Sekin vaikuttaa myös siltä, että miten tää menee. Okei, me mennään varikolle. Haarit alle. Toivottaen hyvää stoppia, totta kai. No niin. Meillä ERS oikeasti se on toiminut tosi hyvin. Ja renkatkin on pysynyt ihan hyvin elossa. Että niin kuin vauhti oli nyt meillä hyvä, ainakin mediumeilla. Katsotaan sitten haadeilla. Haade on toinen asia vielä tässä vaiheessa.
stoppi on hyvä. Okon pääsee. Oho, mentiin vähän valkoisen linjan yli. Se oli, sitä ei olisi pitänyt tehdä, mutta... Nyt on sitä kylmät renkaat meillä. Ja... Nyt on sitä kylmät renkaat meillä Chu vastassa. Kyllä Chu taitaa tulla nyt ihan ohi helpostikin. No en tiedä, suora nopeus on meillä kyllä ihan taisteltava. Voidaan taistella tää sijoitus takas. Oi, että on kylmät renkaat. Siis sen sijaan, että meillä on niinku rivalvina joku Norris, niin voisi olla mieluummin vaikka joku alppinen kuljettaja. Ne olisi vähän niinku mahdollisuuksia jopa päihittää. McLarenit menee Kemmelin suoraan päässä tällä hetkellä, niin... Vähän haastava. Niitä lähtee enää voittamaan. Meillä meni tää mutka vähän liian pitkäksi. Okei, Chu on nyt saanut meitä vähän kiinni. Tää setup pitää niinku... Tää on samaan aikaan tosi hyvä ja huono. Et niinku, mä oon nyt huomannut, että Hardeen ja Hardeen kanssa, niin varsinkin oikeasti jarruttaminen, niin siinä on vaikeuksia se löytää se oikea jarrutuskohta, koska jos me jarrutetaan tossa niinku merkin kohdalla, niin sen jälkeen se menee todellisesti pitkäksi. Ja sitähän me ei todellakaan haluta. Mutta on niissä 20% kulmaakin, että ei se niinku paha oo. Eikä me jää meidän parhaasta ajasta kuin 40, että se ei niinku todellakaan ole paha. Et kyllä me niinku vauhti on ihan hyvä, mutta se ei ole tarpeeksi tuohon Vetteliin nähden. Vettel kuitenkin, kun se saa tuosta Piastressa sen DRS, joka hyödyttää niitä kahta, niin auttaa heitä molempia tosi paljon. Nyt ollaan tosi lähellä. Nyt ollaan tosi lähellä. Suora vauhti ihan eri tasoa. Just tällä hetkellä. Päästään Piastri ohi, mutta Piastri tulee varmasti kovasti haastamaan näissä mutkissa. Meillä kun ei löydy pitoa näissä mutkissa ollenkaan. Huh. Kyllä tässä on silti nähtävissä toi niin kuin Formula 1 kuljettajan ja Formula 2 kuljettajan ero. Että niin kuin Schumacher, kyllä sen kisat oli pikkusen erilaisia kuin Piastrin. Mutta toivottavasti Piastri nyt pystyisi pitämään ton paikan edes. Koska jos Chuukin vielä pääsee ohi, niin sit on tosi huono juttu. Nyt lähtee kyllä Chu yrittämään. Ja Piastri pitäisi päästä tässä. Näyttää kyllä tosi pahalta. Piastri on edellä kyllä, mutta... Mites nää mutkat sitten? Chu pääseteen. Ei voi olla totta. Okei, niillä on nyt sekuntiero. Nyt tuo pitää pitää. Tuo pitää pitää. Nyt pitää onnistua tää mutka. Meillä meni pikkusen pitkäksi tuo mutka. Mut saahan sitä hyvää rintarinnan taistelua Chuuta vastaan. Chu pääsee edelle. Oh. Nyt on Piastri jäänyt Alonsosta tosi paljon. Toivottavasti siellä ei nyt ollut osumaa. Toivottavasti ei vaan ollut osumaa. Nyt meillä on hyvin tätä suoranopeutta. Päästään Chu vierelle. Oh. Huhhuh. Saahan DRS. Okei, Piastrilla ei ole ainakaan mitään rikki. Mutta viimeinen kierros käynnistyy tästä. Taistelu Chuuta vastaan on kova. Kumpi saa paremman exitin? Vähän ERS. Me halutaan kyllä tuosta toi DRS silti. En tiedä saatiinko, mutta rintarinnan euruusissa. Ei saatu DRS. Se on, ei ole kyllä Chuulakaan. Alonsolla sen sijaan on. Vähän otetaan osumaan Alonson kanssa. Alonso tulee sisäkautta yrittää. Alonsolla vähän siipirikki nähään tästä. Oi vitsi, kun Alonso tulee tohon vierelle. Pääsee ohi. Ei riitä. Chu on lähellä kyllä. Chu lähtee vielä haastamaan meitä. Me ollaan tällä kertaa sisällä, niin saadaan käytännössä etu. Nyt me ei tarvi enää säästää ERS:ssä. Nyt vaan viimeiseen mutkaan asti. Toivottavasti Piastri pystyy pitämään myös oman paikkansa vielä.
menee ehkä pikkusen pitkäksi. Ja viimeinen mutka. Ja... Oh. Belgian kisa oli siinä. Sija 14. Noustiin taas hyvin kilpailussa. Kilpailun, niin kuin, mä kyllä voisin sanoa, että medium stintti oli parempi meiltä. Tää setuppi sopi mediumille parhaiten. Et niin kuin softella okei, kokeiltiin vain yhden kierroksen stinttejä, joten niistä ei voi oikein puhua kauheammin, mutta niin kuin mediumit tuntui kisassa paljon paremmalta. McLarenille täydet pisteet, 46 pistettä, tosi kova juttu heiltä. Muuten niin Sainz ohittaa molemmat Mersut, Leclerc on vasta 7. Red Bullin, Mick Schumacher sitten 8. Sitten 3 ranskalaista kuljettajaa peräkkäin. Me oltiin siellä 14 ja Oscar piästi siellä 16. Me noustiin 4 sijaa, Oscar 3. Keskeyttäjänä oli Yuki Tsunoda ainoastaan. Standingit näyttää tältä. Leclercin ja Hamiltonin ero on noin 22 pistettä. Schumacher ohittaa Purscherin ja Magnussenin. Molemmat haassikuljettajat siitä sitten. Taimpana ei tapahdu mitään. Okei, no Gasly ohittaa Tsunodan pisteessä. Okei, Piastri on nyt ainut, jolla ei ole pistettä. Toivottavasti se tulee vielä muuttumaan tämän loppukauden aikana. Meidän ero Alppiin on edelleen 16 pistettä. Tälle tarvitaan muutosta. Nyt pitää oikeasti saa hyvät kisat alle. Mut hei, jos tykkäsitte tästä mahtavasta videosta, mahtavasta kilpailusta, niin pistäkää videolle tykkästä. Tilatkaa, jos ette uusia, niin ette missaa tätä season 2 loppuhuipentumaa. Enää on vain 7 kisaa jäljellä, joten loppukaudesta tulee mielenkiintoinen. Ja näin, jos tykkäsitte videosta, niin pistäkää tykkästä, tilatkaa kanava ja me nähdään sitten Hollannin GP:n parissa. Heipä höi!